Tervetuloa Viking Linen keittiössä kokkikouluun. Me ollaan täällä Gabriellan keittiössä. Mun nimi on Pilvi Jaatinen, mä oon markkinointiosastolla töissä. Ja tässä on Oula Hänninen, joka on meidän keittiömestari. Ja nyt 6 viikon ajan niin me julkaistaan kerran viikossa yksi resepti, jotta kaikki te siellä kotonakin pääsette maistelemaan näitä meidän upeita ruokia ihan kotioloissa. Mitäs me ollaan Oula tänään valmistamassa? No ehdottomasti laivojen kunkku toast-kake, niin minkä takia ollaan valittu se tähän ensimmäiseen lähtöön ja annokseksi, mitä halutaan teille näyttää, niin on sen takia, että laivoilla meidän laivastossa myydään 95 000 kiloa katkarapuja pelkästään. Se on aika iso määrä, niin se on ehdottomasti annoksesta sen silloin niin ansaittu kunkku. Ja oikeastaan mitä me siihen tarvitaan, tietysti hyvät katkaravut, shallottisipulia, vähän valkosipulia, piparijuurta, vähän viimeistellään annosta ja sitten tehdään itse majoneesi. Vaikkakin kaupoista saa hyvää majoneesia, mutta majoneesin tekeminen myös kotona on aika simppeli juttu, niin sen takia voidaan näyttää muutama näppärä kikka siihen, että miten se syntyy nopeasti ja helposti. Kuulostaa mahtavalta. Lähdetään katsomaan, miten tämä valmistuu. Hyvä, eli otetaan täältä ensin katkaravut. Leikataan ihan kevyesti näitä katkarapuja vähän pienemmäksi, niin niitä on sitten vähän mukavampi syödä. Näiden katkarapujen ei ole tarkoitus olla ihan sohjoa täällä, vaan että sellainen krouvisti pilkotte ne. Ja ne voi laittaa tässä ekas vaiheessa suoraan tähän kulhoon ja lisätään siihen vähäsen isompaa sattumaa ja pikkusen joukkoon. Sitten seuraavaksi shalottisipuli. Se voi hienontaa. Ja tuohon määrään 1 shalottisipuli riittää vallan mainiosti. Näin. Ja voidaan lisätä se suoraan kanssa. No sitten pieni valkosipulin kynsi kuoritaan. Mä oon tottunut tekemään sen niin, että mä otan tuossa pienen kannan pois ja sitten painan veitsellä, niin kuori lähtee aika nätisti tästä irti. Tän joko voi raastaa tonne joukkoon tai sitten koittaa leikata niin hienoa kuin saa. Sitten kans tonne joukkoon. Ja seuraavaksi sitten tehdään itse majoneesi. Eli mulla on tässä 4 keltuaista. Laitetaan ne tänne kuppiin. Lisätään sinne vähän suolaa. Ja otetaan tuosta pala sitruunaa. Puristetaan se sinne kulhoon. Ja sitten lisätään öljyä ihan varovasti reunaa myöten. Öljy jää tietysti tuohon keltuaisten pinnalle. Siinä on nyt öljy. Tavarat on tuolla raaka-aineet kerroksittain. Ja nyt laitetaan sauvasekotin. Ei laiteta vielä sitä päälle, vaan laitetaan se ihan tänne kupin pohjaan. Ja sitten vaan täydet tehot. Ja kun se öljy lähtee tuo emulkoitumaan, niin sitten pikkuhiljaa nostetaan sauvasekotinta ylöspäin. Ja meillä on majoneesi on nyt tässä kohtaa sitten valmis. Tietysti tarkistetaan vähän maku. Niin kuin yleensä ykkösellä kuntoon. Ja sitten vaan pistää vähän majoneesia. Ja oikeastaan majoneesia sen verran, että se majoneesi sitoo nämä ravut, sipulit niin kuin yhteen. Sekoitetaan kevyesti. Voidaan hienontaa sinne vielä tässä kohtaa vähän tuoretta tilliä. Sekoitetaan ne sinne joukkoon. Nyt massa saa hetken aikaa huilata ja oikeastaan ainut juttu mikä meillä on, vaihdetaan siihen vähän leipää kaveriksi. Ja tää voi laittaa kotona ihan pahtimeen. Nyt mä pahdan tän tuossa pannulla. Ja mulla on ajatus miten mä haluan laittaa tämän annoksen esille, niin mä stanssaan, mulla on tämmönen stanssi, niin mä stanssaan tästä keskeltä tämmösen rinkulan. Laitan
ihan inasen verran öljyä. Ei ole tarkoitus, että ne uisia rasvassa. Ja sama homma kotona kanssa. Öljyä voi maustaa, siihen voi laittaa vähän valkosipulia joukkoon, niin se antaa siihen hyvää makua. Ja ei muuta kuin leivät sinne pannuun uimaan. Ne ottaa siinä ihan hetken. Tarkoitus on vaan hieman pahtaa niihin väriin. Samalla tulee pikkusen niinku rapeutta siihen. Ja tietysti tuosta rasvasta pikkusen mehukkuutta. Nyt mun ajatus oli se, että laitetaan tämmönen stanssattu pala holkki tuonne pohjalle. Laitetaan nätti keko mehukasta skaakenia siihen päälle ja laitetaan leipä siihen nätisti. Voidaan vähän koristella sitten pikkuyrteillä. Ja nätti keko, pieni muikunmätiä siihen kaveriksi. Klassinen tilli. Ja noin. Lopuksi sitten tietysti viimeistellään koko komeus sitten vähän tuoreella piparjuurella. Se antaa siihen pientä raikasta potkua. Noin. Ei muuta kuin kaikki tekemään ja olkaa hyvä. Kiitos, että olitte mukana seuraamassa ja nähdään hyvän ruoan merkeissä Punaisilla laivoilla.